Meidän on jollain tavalla saatava väestöä enemmän näiden joukkoliikennevälineiden piiriin, eli sekä rakennettava raideliikennettä että myös sitten tiivistettävä asutusta sen raideliikenteen välittömässä läheisyydessä, koska muuten nämä meidän moottoritiet tukehtuu aivan täysin ja tästä Helsingin ympäristöstä tulee pelkkä asfalttiviidakko. No ensisijaisen lähtökohtana olisi kyllä mun mielestä nimenomaan sen sisäisen toiminnan parantaminen, että meillä on julkisen sektorin työn tuottavuus laskenut viime vuosikymmeninä, eli me saadaan vuosi vuodelta vähemmän vastinetta verorahoille. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että esimerkiksi meidän on uskallettava käyttää uusia ratkaisuja palveluiden tuottamiseen. Otetaan vaikka toimeentulotulojen perusosa, jota Suomessa jakaa 1400 etuuskäsittelijää. Arvokasta työtä, mutta koska siinä ei ole minkäänlaista harkintavaltaa, ei minkäänlaista arviointia, niin se on täysin mekaaninen toimenpide, joka olisi mahdollista automatisoida, jolloin me säästettäisiin palkkakuluissa 64 miljoonaa euroa vuodessa. Tämä tietysti tarkoittaa se, että meidän on koulutettava kaikki nämä 1400 etuuskäsittelijää uusiin ammatteihin, mutta niin kuin me tiedetään, meidän väestön ikääntyessä ja esimerkiksi juuri teollisuuden rakenteiden muuttuessa niitä uusia ammatteja kyllä riittää. No yksi keskeinen kohde tässä olisi tietysti uusiutuvat energialähteet, mutta tässä täytyy myös muistaa se, että ennen vuoden 2019 loppuun mennessä, siis tämän nyt valittavan eduskunnan kauden päättyessä, meillä on kotimaisia työntekijöitä 145 000 vähemmän kuin nyt. Eli meillä on nyt jäämässä suuret ikäluokat eläkkeelle ja meidän on oltava tosi varovaisia siinä, että mitä me toivotaan, että jos me esimerkiksi ei onnistuta samanaikaisesti vapauttamaan työvoimaa muualta, niin meillä voi käydäkin yllättäen niin, että tämä vihreille niin tärkeä uusiutuvien energiamuotojen käyttöönotto ei onnistukaan, koska meiltä loppuu työntekijät kesken. No hyvä, oikeastaan voi sanoa jopa, että hyvä, että kaatui. Siis muutos sillä sosiaali- ja terveyspalveluiden järjestämisessä on välttämätön, mutta siitä oli tulossa niin monimutkainen järjestely, jossa palveluiden tuotanto, valta niiden tuotannosta ja rahoitus oli eritetty eri paikkoihin, että se ei todennäköisesti ei olisi toiminut koskaan. Henkilökohtaisesti olen aika tavalla tämän keskustan maakuntamallin kannalla. Eli siinä on noin maakuntatasoinen, tietysti on poikkeuksia eri puolilla Suomea eri syistä, noin maakunnan tasoinen taho, joka ottaa huolehtiakseen sosiaali- ja terveyspalvelut, jolla on myös verotusoikeus ja jolla on vaaleilla valitut päätäntäelimet, jolloin meillä tosiaan se raha, valta ja palveluiden tuotanto on samassa paikassa, samalla tasolla, jolloin ei tule tällaisia osaoptimointiongelmia kuin mitä meillä on nyt. Eli esimerkiksi, että kuntien perusterveydenhoito ja sitten taas kuntayhtymien sairaanhoitopiirien tuottama erikoissairaanhoito, niin siinä välissä on klappia, joka tulee todella kalliiksi veronmaksajille. Suomen rooli on esimerkin näytteinä ja ratkaisujen tarjoajina. Hirveän usein kuulee sanottavan, että eihän se ole mitään väliä, mitä näin pienessä maassa tehdään, mutta eihän meillä ole minkäänlaista moraalista oikeutta vaatia muita isompia päästöjen aiheuttajia panemaan omaa teollisuuttaan kuriin, jos me Suomessa eletään kuin elopellossa. Ja kun meillä on näitä teknologioita, mitä on Suomessa kehitetty, joita me voidaan viedä maailmalle, niin sen lisäksi, että me esitetään vaatimuksia, niin meillä on myös tarjota ratkaisuja. Omalta osaltani mulla on sellainen haave, että mä rakentaisin sellaisen talon, joka ei olisi perinteinen passiivitalo, mutta sellainen talo, joka tuottaisi yhtä paljon energiaa kuin mitä se kuluttaa. Eli aurinkokennoilla, maalämmöllä, lämmönkeräimillä ja ehkä vielä pari pystyroottoria. En usko, että sitä pystyy vielä irrottamaan sähköverkosta, mutta vuoden kuluessa myisin sinne verkkoon yhtä paljon kuin sieltä ostaisinkin. No millainen on suomalainen työelämä?
tämän nyt valittavan eduskunnan kauden päättyessä. Ja se tuntuu aika hassulta puhua, että meillä tosiaan, niin kuin eihän se ole kuin 4 vuotta, mutta nämä 4 vuotta on yksi Suomen historian nopeimman muutoksen aikoja, yksi maailman historian nopeimman muutoksen aikoja, jos tapahtuu monia asioita, jotka vaikuttaa sekä suomalaiseen yhteiskuntaan että suomalaiseen työelämään. Ja tosiaan se, että tänä aikana työelämästä poistuu 145 000 suomalaista enemmän kuin tulee tilalle, niin sehän dramaattisesti muuttaa suomalaisen yhteiskunnan rakenteita. Kun samaan aikaan Kiinan ja Aasian merkitys maailmantaloudessa kasvaa, niin se muuttaa sitä, että mitä Suomessa kannattaa tehdä, mitä Suomesta kannattaa viedä, joka muuttaa meidän niin kuin talouden rakenteita tosi paljon. Ja samaan aikaan vielä me joudutaan sopeutumaan ilmastonmuutokseen. En enää puhu edes ilmastonmuutoksen torjunnasta, koska se taistelu on jo suurelta osin hävitty, vaan puhun siitä, että me joudutaan sopeutumaan siihen. Ja se muuttaa sitä, millä tavalla täällä eletään ja asutaan todella paljon. Ja viimeisenä ehkä se ainoa mahdollisuus, jolla me voidaan vastata näihin haasteisiin, on nämä uuden teknologian mahdollisuudet. Puhutaan robotisaatiosta, puhutaan digitalisaatiosta. Elinkeinoelämän tutkimuslaitos Etla on ennustanut, että seuraavan 20 vuoden aikana 1/3 suomalaisista ammateista katoaa, kun koneet ottaa ne hoitaakseen. Samaan aikaan syntyy uusia ammatteja, esimerkiksi juuri uusiutuvaan energiaan ja esimerkiksi hoivasektorille. On arvioitu, että esimerkiksi 90 000 ihmistä tarvitaan lisää hoiva-alalle huolehtimaan meidän ikääntyvistä suurista ikäluokista, etenkin kun monet näistä suurista ikäluokista on itse ollut hoiva-ammateissa ja jää eläkkeelle. Et sen sijaan, että huolehtivat muista, tarvitsevat itse hoivaa. Ja kaikki nämä yhdessä muuttaa suomalaista yhteiskuntaa todella dramaattisesti. Ehkä ainoa vertauskuva on 60-luku, jolloin maaseutu autioitu yhdessä vuosikymmenessä, kun ihmiset muutti Ruotsiin ja kaupunkeihin. Varovainen kyllä. En. Vaaleilla valittu. Tässä on ollut vähän tuuliviiri, tällä hetkellä ei. Sen palauttamista voisi harkita.